Hyvää päivää. Tällä kertaa katsellaan hieman, että miten maskit toimivat Photoshopissa. Lähdetään liikkeelle sillä, että tehdään ihan uusi tiedosto tähän. Se onnistuu, kun mennään tänne File-valikkoon ja valitaan täältä New eli uusi. Tai sitten voidaan vaan painaa näppäimistöltä Ctrl N. Tehdään oikeastaan sillä tavalla, eli Ctrl ja N. Niin tämä aukaisee tämmöisen New-ikkunan tähän. Ja täällä on jokin koko valmiina ja se sopii meille ihan hyvin. Painetaan OK. Nyt se, että tehdäänpä tähän pari sellaista uutta kerrosta päällekkäin, jossa on vaan yksi väri. Ja se onnistuu täältä Layers-paletista. Eli nämä layerit on sellaisia kerroksia, jotka on kasattu toistensa päälle. Nyt jos mennään täällä Layers-paletin alalaidassa olevaan tähän keskimmäisen kuvakkeeseen, painetaan sieltä ja valitaan tämä ihan päällimmäinen valinta Solid Color, mikä tarkoittaa kiinteää väriä. Ja tämän avulla me voidaan sitten värjätä tämä koko meidän kuva jollakin yhdellä värillä. Nyt se on musta valittanut, mutta otetaan täältä vaikka joku tämmöinen hauska punainen tähän. Ja sen jälkeen mennään ja valitaan täältä uusi Solid Color Layer ja se tekee tähän päälle toisen tällaisen samanlaisen kerroksen. Ja laitetaan sille väriksi vaikkapa sininen. Eli nyt meillä on kaksi tällaista omaa kerrosta tai layeria täällä. Ja kun painetaan näitä silmäkuvakkeita, niin niitä saadaan täältä pois päältä. Ja aina tämä ylimmäinen, jos ylimmäinen on päällä, niin silloin se myöskin näkyy kaikkien muiden päällä, vaikka nämä eivät täällä olisikaan näkyvissä. Mutta näissä layereissa on semmoinen hauska puoli, että ne voivat olla vain osittain näkyvissä. Eli nyt kun katsotaan näitä layereita täällä paletissa, niin täällä on tämmöiset valkoiset neliöt täällä vieressä, ja nämä ovat nimenomaan niitä maskeja. Maskit ovat semmoisia mustavalkoisia kuvia, jotka kuvastavat sitä, että kuinka paljon siitä kuvasta on näkyvissä. Eli nyt kun nämä molemmat maskit ovat täysin valkoisia, niin silloin näistä kuvista näkyy ihan kaikki pikselit. Mutta me voidaan ottaa täältä vaikka tämä sivellin käyttöön. Valitaan tätä musta väriksi, niin kuin se meillä onkin. Sitten painetaan tätä maskia täällä ja aletaan piirtämään tänne kuvaan tällä siveltimellä. Ja nyt me havaitaan, että tässähän alkaakin tulla tämmöisiä punaisia sävyjä tänne meidän kuvaan. Ja se johtuu siitä, että me maalattiin tähän maskiin mustalla värillä tällainen kysymysmerkki. Ja nyt jos me käännetään tämä leijeri pois päältä, niin me huomataan, että täällä alla oli tämä sama punainen väri, joka nyt sitten vain näkyy osittain läpi myöskin tähän siniseen layeriin. Ja me päästään katsomaan tätä maskia, jos me painetaan näppäimistöltä Alt-näppäin pohjaan ja painetaan tätä maskia hiirellä. Ja nyt tämä näyttää meille, että mitä arvoja siinä maskissa on. Jos me zoomataan tänne hieman lähemmäksi, niin täällä näkyy paljon mustaa, jonkin verran tämmöisiä harmaita sävyjä ja sitten täällä on valkoista myöskin täällä toisella puolella. Jos me klikataan tätä leirissä olevaa värineliötä, niin tämä palaa takaisin tähän värillisen näkymään, ja me huomataan, että täällä keskellä näkyy tällaista punaista sävyä, täällä reunoilla näkyy tätä sinistä, ja sitten täällä on myöskin paljon tällaista vähän siinä välissä olevaa, vähän punaista, vähän sinistä, joka liukuu tällainen tasaisesti tänne ulkopuolelle. Ja nämä välissä olevat arvot ovat nimenomaan näitä harmaita sävyjä, jotka vain osittain näkyvät läpi tuosta maskista. Eli tällä tavalla pystytään maskeeraamaan osia siitä päällimmäisestä leiristä joko näkyviin tai pois näkyvistä. Eli valitaan tämä maski ja aletaan tänne taas maalaamaan lisää näitä sävyjä. Vastaavasti me voidaan vaihtaa tämän värin valkoiseksi, eli painetaan täällä vasemmalla alhaalla olevaa tämmöistä kaksoisnuolta, niin se vaihtaa näiden värien paikkaa, jolloin nyt meillä on valkoinen väri valittuna tässä päällimmäisenä. Ja me pystytään valkoisella sitten taas maskeeraamaan tuota punaista sävyä tuolta pois näkyvistä. Jos me halutaan nähdä, että miltä tämä kerros tai tämä leiri näytti ilman tätä maskia, niin voidaan painaa Shift-nappi näppäimistöltä pohjaan ja sitten klikata hiirellä tätä maskia, niin se kääntyy väliaikaisesti pois päältä. Sitten taas kun painetaan sitä uudestaan, niin se tulee takaisin näkyviin. No miksi tämä on hyödyllistä? Otetaanpa tähän auki vaikka tällainen valokuva tämmöisestä joesta. Ja nyt me halutaan muuttaa tästä valokuvasta esimerkiksi tämä joki vaikkapa keltaiseksi. Ja nyt tehdään niin kuin ollaan aikaisemminkin opittu, eli lisätään tähän se Hue Saturation tältä valikosta näin. Valitaan tältä master-valikosta nämä siniset sävyt. Klikataan tuosta vielä tuolla pipetillä tätä jokea. Ja sitten aletaan muuttamaan täältä näitä sävyjä niin, että ne muuttuvat tuollaisiksi keltaisiksi. Ja lisätään tuosta vielä vähän näitä arvoja, niin päästään lähemmäksi. No, se on nyt vähän oranssi, mutta joka tapauksessa. Kyllä, nyt meillä on tässä kuvassa oranssi joki, mutta mitäpä jos me halutaankin, että se taivas pysyy ihan sinisenä. No, silloin voidaan maskeerata se taivas sieltä siniseksi. Nyt tässä Hue Saturation layerissa on niin ikään täällä tällainen maski, joka on ihan täysin valkoinen. Voidaan klikata sitä, otetaan täältä tämä sivellin käyttöön, mennään tänne ylös ja vaihdetaan vähän kokoa isommaksi niin, että meillä on helpompi tehdä tämä homma. Vaihdetaan tämä väri takaisin mustaksi ja sen jälkeen vain aletaan maalaamaan tähän maskiin, niin havaitaan, että tämä oranssi sävy täältä muuttuu takaisin tuo taivaan oikeaksi sävyksi. Kasvatetaanpa vielä tuota kokoa ihan pikkusen. Näin.
Eli nyt meillä on tässä valokuvassa mukava Jaffan värinen joki ja sininen taivas, ihan niin kuin me haluttiinkin. Jos käännetään tämä leiri pois päältä, niin nähdään se kuva semmoisena niin kuin se oli alun perin. Jos painetaan shift-painike pohjaan, painetaan tätä maskia, niin me nähdään, että meiltä tämä kuva näyttää ilman tuota maskia ja sitten taas sen maskin kanssa. Eli tällä tavalla pystytään tekemään tämmöisiä yksinkertaisia muutoksia, jotka ovat voimassa vain tietyissä kohdissa siinä valokuvassa. Vastaavasti, jos me halutaan vaikkapa, että tämä taivas on huomattavasti tummemman näköinen, niin voidaan valita täältä valikosta Levels, muutetaan tämä koko kuva tällä tummemman sävyiseksi. Sen jälkeen klikataan tätä maskia ja aletaan taas maalaamaan tänne tällä mustalla värillä tähän maskiin, niin me saadaan tämä alempi leijeri täältä takaisin näkyviin. Jolloin nyt me ollaan tummennettu tuota taivasta, mutta kaikki muut värit tässä kuvassa pysyvät samanlaisina kuin ne olivat aikaisemmin.